Moikka vaan kaikille, Sanni täällä taas. Pidetään pieni tilannetsekkaus ja vähän pidempi tällainen kertaus, mitä tässä on tapahtunut viikon aikana. Tosiaan viikko sitten saavuin tänne Ghanaan, Accraan, ensitreffeille. Ja sillä tiellä ollaan edelleen, eihän nää vielä ole loppunut, kun tyyppi istuu tuossa vieressä. Mutta kerrataan vähän, mitä tässä viikon aikana on tapahtunut. Jännitys on ainakin vähentynyt huomattavasti siitä, mitä tuolla lentokentällä vielä oli matkalla tänne. Mutta tosiaan tyyppi on ollut tosi ihana ja juuri sitä, mitä on odottanutkin olevan, että enhän mä tänne näin pitkälle reissulle olisi lähtenytkään ilman sellaista tietynlaista varmuutta siitä, että tyyppi on tuntunut jo hyvältä siellä lähtömaassa sen kommunikaation ja sen yhteyden kanssa. Et nimenomaan se yhteys ja rehellisyys ja avoimuus on mulle tietysti koko parisuhteessa se tärkein asia. Ja jos se ei olisi ollut niinkin hyvällä tasolla siellä ennen tuloa jo, niin en mä täällä olisi. Ja on ollut tosi kiva päästä tutustua ihmiseen vihdoin näin naamatusten ja oikeasti päästä siihen sisälle, siihen mitä se elämä täällä on. Et se on ollut kyllä tosi iso, hieno ja kiva kokemus kaikin puolin. Et kulttuurielämässähän tämä kaikin puolin on, mutta sanotaan vielä sen verran, että ihmisessä se kulttuurin erimuotoisuus ei mun mielestä niin vahvasti näy. Ja ehkä se myös tuo sitä varmuutta siihen niin parisuhteeseen ja myös siihen ihmiseen sitten eri tavalla. Mutta toki niitä kulttuurieroja on. Eihän sitä ei pysty kieltämään missään tapauksessa. Mutta ehkä niin kuin ympärillä oleva elämä on mulle ainakin isompi shokki tällä hetkellä kuin ihmisessä oleva. Mutta tähän asti lähinnä tällaista turistielämäähän tässä ollaan eletty. Tukka on laitettu viime viikolla. Tämän kanssa on yritetty nyt elää, kun on niin pitkä tukka, että meillä meinaa olla vaikeuksia vähän suihkussa käymisen ja muun kanssa. Mutta markkinoilla ollaan käyty, torilla ollaan käyty, rannalla ollaan paljon oltu, kävelty vähän paikoissa ja kuljettu eri paikoissa. Ja tänään käytiin itse asiassa katselemassa jo vähän Sormustakin. Katsotaan, mitä tässä nyt viikon 2 aikana vielä kerkeä tapahtua sen osalta, mutta vielä nyt ei ainakaan ole mitään sellaista tullut esille, mikä estäisi sen naimisiinmenon kanssa etenemisen.